Ja moi. Meni se siinä. Yes. Niin. Vähän niinku ehkä semmoinen... Toisenlainen video. Toisenlainen ja tiedotus on asia tavallaan, minkä muutamat on jo kommenteissa niissä huomanneet netkin, tai kiinnittäneet huomioitakin, että... Vähän liian tarkasti. Niin, vähän liian tarkasti. No ei ehkä me olla niin hyviä oltu sitä salaamaankaan, mutta... Vähän niin kuin voisi sanoa, että ennen kuin nämä videot olet Jaffan kanssa tai silloin kun nämä videot Jaffan kanssa alkoi, niin me oltiin vaan kavereita, mutta nyttemmin, niin... Ai jaha, eikö meinaa, että... No, anna poskelle. Me ollaan vähän jotain muutakin. Me ollaan superparhaita kavereita! No, eräissä mielessä joo. No ei, se oli vitsi siis. No, on semmoinen vitsi, että kun poika laittaa tytölle viesti, että haluan olla enemmän kuin paras kaveri, tai kaveri sitten, että ai, haluatko olla paras kaveri? Ei, kun enemmän kuin sitä superparas kaveri sille! No joo, oltu yhdessä melkein kohta pari vuotta tässä. Ja yritetty piilotella sitä. Niin, tavalla tai toisella. Ja näin, mutta guess it's obvious, it's enough. Ja mikä, no periaatteessa kai pitäisi olla ystävänpäivä-video, missä tullaan esiin asian kanssa, mutta no joulu on myös tässä vähänkin tämmöistä romanttista aikaa, niin miksei nyttenkin. Sulla on jännä käsitys, on sitä romanttinen. Vai niin. Ja sama on tosiaan vähänkin tämmöisiä announcementteja liittyen tulevaisuuteen, eli että no, niin mikäs sulla oikeastaan oli kaikkien mielessä, mitä piti sanoa? Eli tosiaan, niin me ruvetaan yhdessä tekemään enemmän nyt co-op-videoita. Ainakin toivon mukaan, tai se on pläni. Niin, että riippuen nyt sitten, että peliehdotuksia otetaan, että mitä haluatte, että me pelataan kahdestaan tai yksikseen tai jotain. Ja sitten sillä välin, kun itse allekirjoittanut, tämä tässä näin, on töissä tosiaan, niin mä varmaan itse sillä välin, niin ehkä ollaan tekemään jotain omaa single playeria, jossa vaan sulle on ok. Juu, mikä ettei. Ja sitten... Ehkä voin opettaa sut editoimaankin, sä voit tehtyä sitä munkin videoita sillä aikaa. Sen näkee sitten. Ja sitten... Ehkä tulee tilanteita, että sillä välin, kun sä oot jossain koneessa käymässä, mä teen jotain niin kuin videoita sillä välin. Tai sitten kun sä teet konraporttia tai tämmöisiä, mä sitten hoidan niitä eteenpäin, että saat enemmän sitä vapaa-aikaa. Niin, löytää vähän niin tämmöistä omaa säveltelyä ja vähän niin kuin näin omastakin puolesta, niin pitää sanoa tästä vuodesta, että tajusin tuossa vähän ennen kuin tämä vlogautteluputki alkoi, että videoiden tulotahti tänä vuonna oli ollut aika huono, että oli ollut tosi pitkään hiljaista, kun... Mulla on niin kuin, vähän niin kuin henkilökohtaisen elämän puolesta, kun voisiko ihan suoraan sanoa senkin, että vastikaan alkanut asumaan omillaan, niin pitää vielä etsiä tätä niin kuin, omaa aikaa, omaa tahtia ja näin. Niin ei ole aina ollut vähän semmoista, niin kuin, että tuut töistä, katot vähän videoita tai vähän pelaat ja no sitten yhtäkkiä kello on niin paljon, että ei enää viitti alkaa editoimaan näin, niin sen takia ne kaikki asiat on jäänyt. Muun muassa muutamatkin projektit, mitä on tullut luvattua pitkin vuotta, niin en ole niitä hylännyt esimerkiksi arvosteluvideoita, mikä meinaa edelleen tehdä. Skripti on valmis, en ole vaan saanut itseäni kuvatuksi. Pelimatskut on myös nautettu, mutta pitäisi kuvata itseään kameran edessä. Ja kun on ollut vanhemmat vielä täällä, se on kuitenkin aina tuntunut sieltä, että silloin kun olisi ollut yksin mahdollisuus, on ollut vähän niin kuin semmoinen, että ei viitti. Ja silloin kun on ollut paikalla, sitä on vähän niin kuin miettinyt, että vaikka ne on sen ymmärtänyt ja vaikka ne on ollut ok sen kanssa, niin se on vaan ollut semmoinen, että mä en vaan viittisi häiritä niitä. Joten joku semmoinen niin kuin tyhmä psykologinen juttu. Mutta niin se vaan on ollut. Mulla on itsellä taas silleen, että multa on myös tulossa yksi peliarvostelu. Ja mulla on title card tehtynä, mulla on osittain skripti valmiina. Se pitää vielä oika lukea muutaman henkilön kautta, koska mä en ole mikään maailman paras kirjoittamaan. Title cardista puheenjohon sun pitää silleen mulle tehdä se yksi. Shhh. Se sitten ensi vuonna. Yeah. Ja sitten tosiaan niin kuvamateriaali pitäisi vielä kuvata, koska... Mä en halua spoilata ihan kaikkea siitä pelistä, mutta mä haluaisin näyttää kaikki kohokohdat siitä, mikä on taas vähän niin, kuin niin ristiriitainen tilanne, että... Mutta kun ne suurimmat kohokohdat näkyy jopa pelin trailerissakin, niin... Niin, tiedä sitten. Joo. Ja sitten jos niin kuin näiden Let's Play-sarjojen myötä Personat, Dark Alliance ja no myös yksi, mikä mulla on jo pitkään ollut pöydällä, mutta josta mulla on edituutuna yksi jakso ja meidän siihen teen ne kaikki, jotka on niitä julkaisemaan. En muista, onko videolla sanonut, mikä se on, ja siksi en sano, mikä se on. Mutta tosiaan... Mutta mutta niin kuin kaikkea pitäisi olla edelleen tulos, jossa mekin niin mitään muuta ei ole hyllytetty kuin esimerkiksi vaikka joku mun ensimmäisenä tämmöisenä Let's Play-videoita, jos joku niitä on kattonut, niitä vissi on kattonut paljon kukaan. Ja no, sitten niin. Niin myös mikä on hyllytetty, mikä mielestäni kyllä sanoin videolla ja sitä on pitempi aina nyt kun mietin, mutta tosiaan niin sanot semmoinen
PlayStation TV kautta Persona Dancing All Night -arvostelu peruuntui, koska siitä mä en saa nautittu matskuun, mutta vähän niinku tämmösenä, niinku vetona tähän niinku, kun varmaan tuossa uuden vuoden aaton tai ensi vuoden puolella tulee tehty uusi päivitys vielä, mistä tulee varmaan aika massiivinen varoituksen sanana jo nyt. Voi ei. Niin tänne mulla on nyt halussani Persona 4 Dancing All Night -pleikka nelosversio, että jos nyt siitä halutaan arvostelua, ehkä mä sen jopa teenkin, vaikka ei pyydettäisikään, tai let's play tai näin, mikä saattaa myös tapahtua, mutta niin kuin, että nyt se on mahdollista, jos joku sitä niin kovasti haluaa. Ja sitten jos se on sulle ok, niin mä voisin tehdä oman tämmösen pelikokoelmavideon, koska mullahan ei ole paljon pelejä loppupeleissä, niin mä saatan ehkä saada ne kolmeen videoon niin kuin mahutettua ne kaikki. Se on totta kai, haluatko sä tehdä sen yksin vai et mä tuun mukaan vai... No voidaan, että me tehdään silleen, niin kuin mäkin olen tullut aina välin kuokkimaan sun videoita, että pari videoa mä tein itse ja sitten tulet vaikka sen viimeisen, kerrot oman mielipiteen. Pitää vaan miettiä, että miten mä sen, koska mulla on PC-pelejä jonkun verran kuitenkin ja sähän et niistä tiedä paljon. No ei pelaamisen kannalta, kyllä mä niistä varmasti monista kuullut ole ja näin. Mutta... No se nyt ei yllättäisi. Pitää suunnitella sitä. Niin, itäkään itse asiassa niin kuin voi PC-pelaaminen ainakin vähän lisääntyy, koska ostin uuden, en ihan pelikäyttöisen läppärin juuri. Jota mä oon käyttänyt tässä ensimmäisen vaan kohta kuukauden. Vaan no, ei se, että se tarkoittaisi oikeastaan yhtään mitään, mutta yksi niin kuin peli, mikä ainakin ottavasti itse haluaisin, on Heretic 2, josta mulla on paljon nostalgisia muistoja. Mitä sä tekit siinä? Minä en teki mitään, se on vaan mielikuvitusta. No, mutta ehkä tää on parasta lopettaa, niin kun aletaan puhumaan jostain ihan muusta, mitä sattuu. No, ei tehdä niin kauhean jouluista todellakaan, mutta edes kai jollain tasolla onhan vielä nämä hieot joulukoista tässä edustalla. Ja joilla vaikka nyt näin niin loppuun sitten, niin meidän molempien puolesta niin oikein hyvää ja rauhallista joulua ja nähdään todennäköisesti ensi vuonna. Ja enemmän jaffaa tiedossa. Jep, jep. Ja toivottavasti myös enemmän videoita overall. Mutta joo. Hyvää joulua ja rauhallista uutta vuotta.